Tää söpötyttö, ei siihen voi koskea perkele. Ei niin. Se on niin kaunis, että täytyy vaan kattoo. Mies on. Ei vitti. Hei, jos Alfauros, eli vanhin Rauman johtaja, siirtyy tuorelle lihalle, niin se jättää haaskat meille. Joo. Älä pojat. Älä puu paskat, rasvasektori saatana. Petturi. Tiedätte pojat. Niin varma. Kuka teidät on luonut, perkele? Opetetaan käsille kaikki kirosanat. Joo, pakko. Perkele. Perkele. Se on perkele. Sanotaan. Joo. Källe. Varmaan opetetaan. Opetetaan. How do you find me as a Filipina? What's your first impression? Very beautiful. No, Eikö aso? Mikä oli sun ensivaikutelma filipinalaisesta naisesta? So beautiful, I say. beautiful? Sexy. Like a man? How do you find Filipina? That's very nice. Very nice. Very kind face, friendly. Friendly. I would say cute more than like sexy. Really cute. Very cute. You're like a doll. Mena puhu. Yeah. Mena puhu. Puhun. Suomea. Suomea. And he looks like a very good man too. Yeah. I mean, mysterious. I'm not sure. That's true. Mysterious. Very mysterious. Serious guy. He's a genius. Yeah. And I saw, it's like sexy looking man. And those flirty eyebrows. A very happy person too. Thank you very much. Also don't have very funny ideas. Thank you, blood sausage. Todella siisti, kun tuli nyt tää yllätys. Kaunis söpötyttö. Kiltti. Kyllä mä oon onnellinen, että mä sain nähdä tätäkin hetkeä tässä. Kyllä mä kysyin, tai siis en mä heitin vaan, että nukutaan lusikas. Mut sit taas kun mä kuulin, että niillä on ollut tuolla vähän erikoista elämää, niin että raukka tyttö, että heti ei jää traumoihin. Että täällä on ihan villiä poikia. Mut ihme juttu, kun niiden maassa mun nimi on koira. Tää on paha.